opettajalle flippaaminen antaa ennen kaikkea merkityksellisyyttä siihen omaan opettajuuteen. Miksi olen opettaja? Mun mielestä tämmöinen erilainen opetusmenetelmä auttaa siinä tavoitteessa, että oikeasti oppisi ja sisäistäisi sitä tietoa ja pystyisi syventämään niin kuin sitä omaa osaamistaan. Tavallaan itselle on aivan huikeeta, kun pääsee kiinni siihen oppimisprosessiin. Eli siellä voit olla siinä matkalla sen opiskelijan kanssa mukana koko ajan ja seurata sitä oppimista todella läheltä. Ensimmäisen vuoden opinnoissa menestyminen, niin sillä on hyvin suuri korrelaatio siihen, miten opiskelija, minkälaisella aikataululla opiskelija valmistuu tai yleensäkään valmistuu.